Hei, mun nimi on Tuija. Ja mä kerron tosiaan mun omasta kokemuksesta Vantaan lastensuojelun kanssa, että mä oon opiskellut itse yhteiskuntapolitiikkaa naistutkimusta yliopistossa. Ja mun poika 3 vuotta sitten huostaan otettiin, että siihen liittyy just, että naapuri valitti, että vauva itkee tai taapero itkee, kun mä niinku, yritin sitä niinku, rintamaijosta lopettaa imetystä pikkuhiljaa öisi ja näin. Ja se ei auttanut, vaikka niille kertoi, että oli tämmöinen tilanne ja ne näkee, että se lapsi on iloinen ja hyvän tuulinen ja sillä ei mitään hätää, että se riippuu aika paljon niistä ihmisistä, kenen kanssa on tekemisissä, että mulla tosiaan oli yksi sosiaalityöntekijä, joka niin kuin näki heti, että on niin kuin semmoinen äiti, joka haluaa oikeasti parasta sen lapselle ja yrittää parhaansa, se tarvii niin kuin apua sinne kotiin. Ja se niin kuin sanoi mulle näin, ja se oli niin kuin aivan mahtava se sosiaalityöntekijä, mutta sitten jos sattuu, että on semmoinen sosiaalityöntekijä, joka haluaa nähdä vaan sen pahaa ja kritisoi ja kuka tietää, mitä taloudellisia syitä niillä on takana siinä, että mitä bonuksia ne saa. Siitä, että se on aivan tuurikauppaa. Ja että niin kuin nykyään nämä aiemmat kokemukset on ollut täysin niitä niin kuin vaihtunutkin, niin ne on siis ihan, että ne niinku, se on niinku yläasteen niinku tämmöistä viharikos mustamaalausta. Että mulla niinku mainitaan niinku huostaanottopäätöksissä, että, että äiti on syönyt liian kauan ja sitten, että on niinku rajoittanut lapsen ruokavaliota, että kun mulla on niinku mielellään luomuruokaa, gluteenitonta, niin sekin on ilmeisesti väärin. Ja sitten jos jollakin tapaamisella lapsi oli oksentanut yhden kerran, niin sekin on mainittu täällä. Ja sitten mulla on tosiaan, että mä oon herkkä tulee niin kuin säteilylle, että mulla on maadotusmatto käytössä, niin sitäkin pidetään. Että tämä menee niin viharikoksen niin puolelle, että tämmöistä yläaste juoruamis pikkumainen petty. Että näissä mainitaan kaikki mahdolliset, että on käyttänyt lapselle eteeristä öljyä, niin kuin aromaterapiaöljyä, mistä se lapsi kyllä itse tykkäsi. Ja sitten siinä pitää olla varovainen, että jos käyttää piparmintuöljyä, että se, jos se pääsee silimään, niin se saattaa vähän kirvellä. Mutta se on mainittu täällä päätöksissä. Sitten ääniharavan käyttö ja niin noiden niin resonanssitaajuuksien YouTubesta saa niitä niin äänitaajuus meditaatiovideoita, niin nekin on mainittu. Ihmekö ei ole kristallit mainittu, koska mä oon harrastanut noita kristalleja. Mä en nyt muista, oliko täällä mainittu jopa ne kristallitkin. Tämä on niin täysin menee jo niin laittomuksia, tämä henkilökohtainen elämänvapaus ja tyyli, uskomusvapaus. Ja sitten mä niin rukoilen, että mun oli niin pakko alkaa rukoilla, koska tämä niin vihan määrä. Ja tämä niin sen niin näki, että ne yrittää niin väsyttää se ihmiset, ne teeskentelee, että ne on niin mukaan sun puolella, mutta sitten sä luet näitä päätöksiä, niin ne on niin kaikki tämmöistä negatiivista ja kielteistä. Ja ne niin väsyttää se vanhemman ja tekee se semmoisen niin toivottoman olo, että niin periaatteessa jo tietää, että en mä saa niin koskaan takaisin mun lasta, aivan sama mitä mä teen. Ja siitä syystä varmaan niin moni vanhempi ajetaan niin itsemurhaa, että jos se ei ole niin vakaa esimerkiksi uskonto tai joku semmoinen, että osaa niin myötätunnolla hoitaa sekä itseään sitä lasta. Ja mäkin olen tosiaan niin empaatti, että se on ollut kaikista pahinta mulle, ei välttämättä mun omaan kipuun, mutta kun mä näen sitä lapsesta, kun se oli 2-vuotias, kun se sijoitettiin, niin se niin itki lohuttomasti sen niin äidin perää. Ja se oli niin se trauma, niin se rikkoi mun sydämme ja se rikkoi mun pojaa sydämme. Niin kuin, että sillä se turvattomuuden, se määrä
Etkö se heitetään vieraiden ihmisten hoitoon ja sitten sitä vielä heiteltiin eri perheestä toiseen. Ja sen niin näkee sen kasvoista, että se sydän on niin murtunut. Ja näin, ja nyt tämä viimeisin on, että tosiaan kun mä oon tehnyt jo aiemmin yhden videon, missä mä niin puolustan mun ja mun lapsen oikeuksia, ja miten meitä on koheltu, niin mä näytin sen mun pojalle, koska mä oon yrittänyt, niin kuin, kun se näkee, että se on niin kuin jakaantunut jotenkin kahti, että se ei niin kuin ymmärrä, että mitä tämä on. Ja sitten sille kerrotaan niin kuin asioita justiin niin kuin minusta, että mä oon niin kuin jotenkin niin kuin jaksanut pitää huolta siitä, ja sitä on niin kuin sen takia perheestä toiseen kiikutettu ilman sen niin kuin suostumusta, kun sekin niin kuin on tehnyt selväksi, että se haluaisi olla niin kuin mun kanssa, että se kaipaa mun rakkautta. Se äitin rakkautta, kun se muistaa se rakkauden. Se ei niin kuin ymmärrä tätä julumuutta. Ei sillä ole mitään resursseja pienellä lapsella. Niin kuin, se ei niin kuin pysty käsittelemään tätä. Että se näkee sen kasvoista, että se on niin kuin aivan siis niin kuin, ja se niin kuin julumuus, mitä se on joutunut kestää, niin se näkee sen kasvoista. Ja sitten mulla itsellä on ollut semmoinen hätä, että miten mä pystyn niin kuin validoimaan sen niin kuin tunteita ja suojelemaan sen mielenterveyttä. Ja näin, ja mä oon niin kuin tehnyt sen selväksi, että sä et ole mikään rasite, että kun ne antaa semmoisen kuvan nuo lastensuojelun työntekijät, että se on ollut niin kuin joku rasite, että äiti ei jaksanut, niin että mä oon sanonut sille, että kun sä olit niin kuin lahaaja mulle, että mä olin pitkään jo toivonut lasta. Et sä mikään rasite ollut, enkä mä oon niin kuin hylännyt sua. Ja näin, että ja tässä ei ole mitään hyväksyttävää eikä järkevää tässä toiminnassa. Että eikä tämmöiset ihmiset saa tehdä sitä niin kuin työtä ollenkaan, jotka niin kuin nauttii toisen ihmisen satuuttamisesta ja pahan puhumisesta ja ne on kateellisia ja pahantahtoisia, niin semmoisella ihmisellä ei mitään asiaa niin kuin suojella lapsen viattomuutta, toisen ihmisen viattomuutta. Jos puhutaan niin kuin suojelusta ja auttamisesta, niin silloin pitäisi olla kiinnostunut siitä, miltä siitä tuntuu, siitä tekemisen kohteesta. Niin se olisi niin kuin auttamista ja suojelua, että se, että tekee vasten toisen ihmisen tahtoa asioita, eikä ole kiinnostunut sen tunteesta, että vaikka se itkisi tai mitään, eikä se yhtään osoita mitään myötätuntoa eikä välittämistä, se on kiusaamista ja pahoinpitelyä. Että mä sitten yritin just viimeiselläkin nyt tapaamisella, niin mä näytin sille sitä videota, ja että se niinku ymmärtää, että mä niinku, ja mä sanoin sille, että mä puhun sitä mun oman totuuden ja mä suojelen meidän molempien oikeuksia. Ja mulla itse asiassa uhattiin se Riikka Vilmi, joka valvoo näitä tapaamisia, niin se sanoi, että laita se video pois tai mä niin lopetan nämä tapaamiset, niin loppuu tähän, että sä et saa nähdä sun lasta ollenkaan. Että mut laitetaan niin tämmöiseen tilanteeseen, että mä en saa valitoida sen lapsen tunteita, että mä niin näen sen sun kivun. Ja tämä ei ole oikein, mitä sille tehdään. Ei tässä ole mitään järkevää. Mä oon tosi pahoillani, että sä oot tässä tilanteessa. Niin tää on niinku sairasta tämä homma. Ja sitten kun tätä rahoitetaan verorahoilla, että ihmisten niinku verorahoja isoja määriä pumpataan yksityisten niinku firmojen taskuun ja sitten ei edes toteuteta lastensuojelulakia. Että sitäkään, ja ne pääsee nämä viranomaiset, että ne tietää, että ei kukaan niinku saa enää, että ne on kaikki mukana, nuo korkein oikeus tai tuomioistuin ja nämä päätökset, niin ne on kaikki mukana tässä, eikä kukaan pysty tekemään mitään niille. Että sen takia mäkin niinku aloitin sitten, niinku, kun mä niinku näin, että tätä ei niinku pysty enää ihmisen niillä resursseilla enää hoitaa, että mä niinku käännyin sen tahon puoleen, mikä on mun luottamukseen ansainnut, mikä on luoja. Ja mä aloin justiin meditoimaan ja rukoilemaan mun niin lapsen puolesta ja itteni puolesta, ja että luoja suojelisi mun ja mun pojan viattomuutta ja sydäntä.
Ja mä kerron mun pojalle, että mä rukoilen joka päivä mun pojan puolesta iltaisin. Että mulla on ollut todellinen hätä mun pojan hyvinvoinnin puolesta. Mutta ainut asia, mitä niitä ihmisiä tuntuu kiinnostavaa, niin kuin, että ne tuntuu niin kuin ajattelevaa, että jos ei ole hirveästi rahaa tilillä, niin on yhtäkkiä niin kuin roskasakkia, eikä ihmisellä ihmisoikeuksia ollenkaan. Tai jos jollakin lailla ei ole niiden hyväksynnän mukana, niin silloin ei ole, niin kuin ihmisellä ei ole ihmisoikeuksia ollenkaan. Että tässä niin kuin syyllistetään ihan niin kuin viharikoksiin ja sen takia mä tästä puhun, koska mä niin kuin näen, että se on mun velvollisuus. En mä niin kuin tykkää olla esillä eikä mulla ole semmoista tarvetta, että mä haen mun omaa hyväksynnän luojalta. Ja musta saa ajatella ihan mitä tykkään, mutta tää on niin kuin mun velvollisuus jo puolustaa niin kuin muita ihmisiä ja lapsia. Ja jos joku on samassa tilanteessa, niin tietää, että ne ei ole niin kuin yksin tässä ja aina niin kuin voi pyytää apua. Niin kuin, ja mä sanon nyt ihan suoraan, että niin kuin se on pelastanut mut, että mä oon niin kuin rukoillut ja pyytänyt apua Jeesukselta. Ei kukaan muu pysty enää auttaa muuta kuin luoja tämmöisessä tilanteessa, että se niin kuin surun määrä ja se patoutunut suru ja se tukahdutettu oikeutettu raivo, mikä kasautuu sun sydämeen, kun sä oot kestään tämmöistä julumuutta, niin ainoastaan luoja pystyy siinä enää auttaa. Ja mä oon se itse todistanut ja mä uskon siihen, että jos jotakin niin kuin syyttömänä ilman omaa syytä niin kuin pahoinpidellään ja syytetään, niin luoja tulee niiden apuun, että en mä niin kuin halua kenellekään tuputtaa, mutta jos joku oikeasti kärsii, niin kannattaa ottaa huomioon sekin, että aina voi niin kuin rukoilla ja niin kuin avata sydäntä, että ei niin kuin aina tarvitse odottaa, että joku ihminen auttaa. Ja näin, ja kyllä se lapsi tuntee sen, ja se tietää sen, että jos se eteen on niin kuin vanhempien rukoillut ja ei anna niin kuin korruptoida sitä omaa äidin rakkautta, sitä lasta kohtaa, että ne yrittää luoda susta tietynlaisen kuvan, että sä yhtäkkiä, niin kuin, että sä oot jollakin lailla huono, koska sä et ole niin kuin ne, tai koska niillä on vaan vihaa sua kohtaan tai jotakin kateutta, niin yhtäkkiä niin kuin sä oot jotenkin niin kuin huono äiti. Ja mulla ainakin itsellä niin kuin oma äitiys ja se synnytys, niin mulla on semmoinen kunnioitus jo sitä niin kuin äitiyttä kohtaa, että mulla tulisi mieleenkään alkaa niin kuin arvostelemaan muita äitejä ja en mä niin kuin halua edes ketään satuttaa tällä lailla. Tämä kärsimyksen määrä, mitä mä oon kokenut, niin mikään rahamäärä ei edes enää korvaisi tätä kärsimystä. Että haluaisi vaan sen rauhan ja niin kuin elää rauhassa niin kuin lapsensa kanssa ja rakastaa lasta eikä kukaan puutu omiin asioihin, niin se on mitä mä haluan ja mä toivon kaikille samaa, että ihmiset pitää jättää rauhaa, elää niiden omia. Niiden eikä niinku puuttua semmoisiin asioihin, että jos joku käyttää kristalleja tai jotakin, niin ei se ole kenenkään asia puuttua niihin asioihin, että jos ei sitten oikeasti niin kuin satuta toista ihmistä. Ja harva näistä lastensuojelun perheistä niin kuin oikeasti satuttaa ja sitten on semmoisia tapoja tukia näitä perheitä, jotka ei niin kuin aiheuta kenellekään mitään harmia. Että varmasti jos vaan niin kuin mennään rakkauseellä, niin semmoisia löytyy tapoja ja nyt pitää jokaisen alkaa äänestää sillä omalla toiminnalla, että minkälaisen niin kuin elämän ja tulevaisuuden haluaa itselle ja omille lapsille, että haluatko sä semmoisen, missä on pelekua vai rakkautta. Ja mä itse olen niin kuin valinnut, että se pitää olla rakkautta eikä pelekua. Ja sitä mä toivon kaikille muillekin.